Tervehdys videon katselija kuuntelija. Tämän kertaisen videon nimi on Pappatreeni ja teholiike, reisilihakset ja vatsalihakset. Ja tällä kertaa näytän tosissaan sellaisen teholiikkeen, joka käy tosi voimakkaasti reisilihaksiin ja samalla vatsalihaksiin, erittäin tehokas liike. Mä näytän tähän vaativamman liikkeen ja sitten miten tämän liikkeen voi tehdä helpommin. Jokainen kykenee tekemään ja sitten tästä pystyy lähteä harjoittelemaan aina niin, että pystyy sen sitten kaikkein vaikeimman liikkeen tekemään lopulta, kun tarpeeksi harjoittelee. Eli tämä liike on yksinkertainen. Mennään selin makuulle niin, että selkä on lattiassa kiinni ja sitten vähän heilautetaan itseä taaksepäin ja sitten heilautetaan itseä eteenpäin ja sitten siitä noussaa seisomaan. Ja katsotaan, miten tämä menee käytännössä tapahtuu. Eli tällä tavalla oot siellä lattialla ja sitten noin heilautat ja sitten nouset sieltä ylös. Ja sitten uudestaan vaan, kun monta kertaa tekee, niin alkaa käymään tosi voimakkaasti reisiä ja sitten vatsalihaksia. Tosi voimakas ja tehokas reisilihas ja vatsalihasliike, siis ottaa tosissaan reisiä ja vatsa oikein kunnolla, teholiike. Ja sitten katsotaan tämä hidastuksena, slow motion, niin me nähdään vähän, että mitenkä tämä tapahtuu. Elikkä sä lähdet menemään sinne alas, noin, ja sitten sä heilautat itses tuolta selinmakulta, ja sit noin. Mä pysäytän tähän tämän videon. Se mikä tekee tästä liikkeestä tosi haastavan on se, että sä näet nytte, että takapuoli on kokonaan lattiassa. Ja tosta asennosta sun pitää noussa ylös. Ja se tekee siitä, että reisilihakset joutuu tosi kovaan haasteeseen ja myös vatsalihakset. Eli tämä on todella tehokas liike, voin sanoa teholiike. Ja sitten sitä kun toistaa, niin ottaa tosissaan niin kuin reisiin ja vatsoihin. Ja mä näytin tätä liikettä tässä mun varsinaisen treenin jälkeen, niin tunsin kyllä vielä, että oli vatsat ja reidet ihan hapoilla. Mutta katsotaan sieltä sitten. Noussaan ylös, lähtee tulemaan sitten noin. Se tapahtuu se nousu ylös. Tosi voimakas reisilihasliike tällä tavalla ja vatsoihin ottaa tosi voimakkaasti. Eli tämä oli se haastavin liike, mihinkä sitten tähtää se kaikki harjoittelu, että pääsee tämän tekemään näin. Mutta kaikki ei välttämättä ole niin hyvässä kunnossa, että pystyy heti tekemään, alkaa harjoittelemaan tällä tavalla suoraan. Niin lähdetään vähän helpottamaan sitä. Elikkä mulla on tässä tällainen koroke. Sä voit laittaa jonkun penkin korokkeen. Mielikuvitusta voi käyttää apuna. Ja sit mä laitan 3 sohvatyynyä. Ja sen päältä tehdään tää liike, niin se helpottaa sitä tosi paljon. Ja sitten kun sitä tekee ja aina madaltaa sitä, niin lopulta menee lattiaan saakka. Mut katsotaas miten tää tapahtuu. Eli mä asetan siihen ne 3 sohvatyynyä. Tolla tavalla laitetaan ne siihen. Sitten päässään siihen päälle. Istuma-asentoon. Eli näin. Ja sitten mennään siihen istumaan. Ja sit kun istutaan siinä, niin sä näet, mä näytän kohta. Noin. Eli sul tulee tähän niinku istuma-asento, ihan kuin sä istuisit jossakin tuolissa, penkissä. Ja mä tässä näytän, että lattia on tämän verran matkaa se kulma tuohon istuma-asentoon. Ja sitten kun heilautat sieltä itsesi, niin se on paljon helpompaa. Noin se kävi tosi helposti. Ja sitten koroke ja 2 sohvatyynyä, eli nyt mennään vähän alemmas. Nyt mennään sinne alemmas. Tulee tähän haastetta pikkusen enemmän. Ja sitten mennään vaan sinne selinmakuulle ja sitten siitä heilauttaa itsensä. Ja pääsee noin tuohon asentoon. Ja sitten tulee koroke ja 1 sohvatyyny enää. Tulee koko ajan vähän haastavammasta. Sitten kun sitä harjoittelee treenaa, niin pystyy koko ajan menee matalemmalle. Ja tällä tavalla tapahtuu se tuolta.
sitten noin, sieltä sitten nussaa ylös. Ja sitten yksi sohvatyyly lattiaa vasten. Eli sit ollaan edetty jo siihen vaiheeseen, että on enää yksi sohvatyyny lattiaa vasten. Ja tää alkaa olla jo vähän haastavampi, kun tähän pääsee. Siitä ei ole enää pitkä matka siihen, että suoraan lattiasta ylös. Mut katsotaas, mitenkä tää sitten tapahtuu käytännössä. Elikkä noin. Näytetään vielä, että on yksi enää. Nyt ollaan päästy harjoituksissa eteenpäin. Sitten kun tähän saakka pääsee. Ja sieltä vaan sitten tullaan ylös. Noin. Ja näitähän voi sitten toistaa niin monta kertaa liikettä kuin haluaa, niin tuntuu jaloissa. Mitä matalampi koroke on tai suoraan lattialta, niin siitä tulee todella haastava liike. Se ottaa todella voimakkaasti reisilihaksi ja sitten vatsalihaksi. Sitten tehdään tällainen, että mennään selin makulta. Ja selin makulta noussaa vaan istuma-asentoon. Ja tämä on tämmöinen valmistava liike tähän sitten, jota voi harjoitella, jos haluaa tehdä tätä, koska tämä on tosi hyödyllinen liike, vahvistaa tosi voimakkaat reidet ja myös vatsalihaksi. Eli tätä kannattaa tehdä, jos haluaa reisilihakset vahvoiksi ja vatsalihaksiin vahvoiksi, niin tämä on erittäin hyvä liike. Tämä on ihan semmoinen ensimmäinen sitten avusteinen harjoitusliike, eli sä meet vaan selin makuulle ja nouset sieltä pelkästään vaan istuma-asentoon. Ja se tapahtuu käytännössä tällä tavalla. Eli noin. Ja nyt kun sä tuut, niin sun pitäisi päästä mahdollisimman tästä niin eteen, kun sä pääset. Ojentaudut eteen tuossa istuma-asennossa, niin se ottaa vatsalihaksi. Jos et sä ole paljon harjoitellut ollenkaan, niin tää käy jo harjaantumattoman ihmisen vatsalihaksi pelkästään tää liike. Ja sitä kun tarpeeksi toistaa, niin sit voi alkaa korokkeen päältä tekemään, sit lopulta pääsee pelkästään niin kuin lattian varasta nousemaan ylös. Mut tällä tavalla sä voit tehdä tätä avusteista valmistavaa harjoitusta. Tuut niin eteen kuin pääset ja erittäin hyvä liike. Tosi hyvä liike valmistaa siihen. Ja sitten tulee painoavusteinen liike selinmakulta seisomaan nousu. Elikkä puhutaan momentista, kun sä otat tollasen painon käteen. Mulla on tollasia ranne nilkkapainoja 5 kilon, 3 kilon, 2 kilon, 1,5 kilon ja 1 kilon painoja. Ja erilaisia painoja tietysti voi käyttää. Mut kun sä otat painon kahteen käteen ja meet sinne selin makuulle ja heilautat itsesi ylös ja työnnät sen painon eteen, niin tulee niin sanottu momenttiliike, eli sen painon liike ja heilautus avustaa sua liikkeessä, helpottaa sitä liikettä niin, että sä pääset sieltä ylös. Vaikka sä et pääsisi ilman painoa vielä, niin ton painon kanssa sä pääset, koska siihen tulee se momentumi. Se paino heittää sut niin kuin tavallaan ylös sieltä, mutta katsotaan, miten se tapahtuu. Tällä tavalla mennään sinne alas istumaan ja sitten kohta päästään katsomaan se liike, kun tämä meidän rafupoika on siinä omat temppussa tehnyt. Niin sitten päästään katsomaan se liike, miten se tehdään. Auttaa tosi tehokkaasti tämän liikkeen, että sä pääset niin kuin jyvälle, miten tämä liike tehdään sitten, että pääset ihan lattiasta saakka. Ei tarvitse mitään pehmusteitakaan. Mulla nyt tässä on pehmusten näytiksi tässä. Että mitenkä tää tapahtuu. Siellä vielä. Elikkä noin. Sä heilautit itsesi, niin se paino tuo sut ylös. Sen painon avulla sä pääset sieltä niin kuin ylös. Vielä näytän yhden kerran. Eli noin sen painon avulla sä pääset helpommin sieltä ylös. Mä näytän tämän liikkeen vielä hidastettuna slow motion, eli on todella tehokas reisiliike. Reisilihaksiin käy tosi voimakkaasti ja sitten vatsalihaksiin. Ja tällä saa reisilihakset ja vatsalihakset maitohapoille, kun tarpeeksi tekee. Eli siitä tulee sitten samalla myös kestävyysharjoite, kun tekee tarpeeksi monta kertaa. Niin siinä ihan maitohapoille kyllä saa itsensä. On niin tehokas liike. Elikkä näin mennään sinne alas, noin. Ja sitten
selin makulta sieltä tullaan sitten ylös. Tolla tavalla. Erittäin tehokas liike. Tosi tehokas liike. Mutta ei mulla tässä mitään muuta tällä kertaa kuin se on moi.